Terve. Tiistai, kello tullut 1:30. Mä oon tullut sairaalassa. Ei oo uutta kerrottavaa. Sain paketinkin, minkä olin tilannut tuossa jo. No ei siinä mennyt 2 viikkoa. Eli tämmösiä valjaisiin tulee vielä. Saa pitää puhelimen tuohon kuvaamaan. Ja sitten on myös noita pääpantio, niin minä nyt kokeilen, tekeekö näillä mitään. Ja mikrofonit pitäisi tulla ihan, jolloin tulla 1:30, niin 1:30 ja 2:30 välillä. Mutta ne varmaan mennään lattaukseen, ei nyt tähän videolle kerkeä. Just on pakkasen puolella 2 astetta. Tää lähtee valaametilan vetten nää rajut tuosta pois ja tehdä uusi kääntöpaikka tuon. Tai yrittää ainakin tehdä. Tuo mikä vasemmalla tuolla näkyy, tuo viimeinen marjapennus ihan tien vieressä. Sen ja tuon koivun välissä on kääntöpaikka. Ihan ensimmäisenä valaamitti tässä käänti. Jääks aikaa sulaamaan. Kokeillaan mitä se sanoo. Ois nyt nimittäin paljon miellyttävämpi tehdä se kääntöpaikka, kun sitten kun se on noskanut. Se näyttää vielä pientä pakkasta, niin 2 päivälle ainakin. Hyvinhän se lähti. Joo, antaa se hörskyttää sinne nyt vähän aikaa. Vähän jää raappaa. Joo, mie kokeilen nyt tällä videolla vähän kuvata tällä, mutta en mie jatkossa, niin enemmän mie perinteisellä tyylillä jatkuun kuin valemmin, mutta otan nyt. Niin, ja jos joku kerkes luulla, että mie ruppeen noita moottorisahalla pätkimään ja fiskarsilla halkomaan, niin Ei tuu semmonen kyseeseen ollenkaan. Kyllä ihan klapikone. Palaksin kone tulloo, mitä tekee.
Palax D360 Pro. Mirri kahtoo sillä ikkunasta. Et se tehdään ihan porukalla niitä puita sitten ja leppo saa tahtiin, että ei tää on mikään orjaleiri. Tää pitää saa kahteen päivään esimerkiksi tuoka saa tuosta pois. Että hissukseen aina luonnin mukaan ja kukaan kerkiä, mutta miehän se tuo olemaan siinä paljolti koneen käyttäjä varmaankin. Eli tähän meidän pitäisi saada tehtyä se. Se on kyllä hirmuinen kerros tuota lunta. Jos tää ei nouse tuohon penkan päälle, niin se jäi tekemättä. Meillä sitä ihan tiede ekaan.
Siitähän se rupee muotoutumaan. Vähän lähti näköjään maatakin. Se on ihan sulaa tuo maa tuolla lumen alla. Joo, me vielä kohtautan tuosta vähän lisää. Ei sitä paljon enää tarvi. On pidettävä tauko kyllä väliin. Niin vielä siitä koneesta, mikä tullaan noita puita pienimään, niin se on palaksi se D30 Pro. Siinä on niinku joystickillä ohjaus, että se pitäisi aika kevyyttä olla kyllä sinne. Aina nyt joutuu seisomaan paikalla. Rajoittaako se sitten minkä verran sitä? Mutta eipä niitä tarvitse tehdä paljon kerran. Siinä on kaikki terän korkeusäätö on sillä vivulla. Ja sit sahauksen ohjaus, ne kuljettimet ja siinä mitään mekaanisia isompia vipuja tai edes olla. Kahataan nyt. Tarkoitus olisi ensi viikolla yrittää saada sitä. Heti alkuviikosta alulle. Pikkuhiljaa kärri tyhjentää lumesta ja pikkuhiljaa napsimon pienemmäksi. Ei kestä, ei millään. Pitäis pultata tuon takaa ikkunan tuosta vähän. Joo, vetästään tää reuna tästä vielä. Lumet pois. Lähtee hakemaan se paketti tuolta postilaatikosta. Siinä on nyt uusi mikrofonijärjestelmä. Rodeen. Toivon mukaan tuo nyt toimii niin kuin pitääkin.
siihen niin. Paketti. Haluaisi täällä muuta rannaa. Sitten pääsee hengissä täältä alas. Ai, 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 ai. Pois. Eihän se lähe. Vähän tätä sanoisinko, että multaa kaikki. Kuka lie lingonnut multa? En tiedä yhtä. Joo. Tosissaan niin ei pitäisi hirveästi tarvita moottorisahaa tässä hommassa. On täällä joitakin. Aika iso. Tässä palaksin koneen. Niin 36 senttisiä halkaiselta vettä kituusi. No, onpahan tehnyt sekin. Ei jäänyt pelkäs yrittämiseksi. Nyt niin lähdään pitkälle ja leppiimme vähän. Avataan sitten tuo paketti. Onhan se just samanlainen mikä olikin. Jep. Niin, joku kysyy kuitenkin mistä nämä on tilattu. No Kiinanmaaltahan nämä on tilattu, mutta se uusi kauppa, mikä mainostaa nyt melko aggressiivisesti, se Temu, ilmaiset toimitukset ja luppaa tiettyä aikaa tulloa. Jos ei tuu, niin saa hyvityksiä. En nyt muista tarkkaan, mitä aikaa se lupaa. Olisiko se ollut 28 päivää? Voi olla. Niin nää, tässä nyt on. Näitä settiä on kaksi kappaletta molempia itse asiassa. Ja tää on vähän erilainen tässä.
Sitten yksi tuommoinen ylimääräinen. Nää käy siihen suoraan nämä kielteet, mitä on ne kamera ja luustot. Siihen päin. Tuossa on tuo paikka. Ja sitten tällä päässä. Temusta tilaa sinne. Nää tuli hetkinen 12. päivä, kun ne oli lähettänyt. Mones päivä nyt? 20. Niin 12. päivä lähetti. Tenköhän me 11. päivä sen tilauksen. 12. päivä lähetti ja tänään tuli 8 päivää. 9 päivää tilauksesta. Matkahuolto toi nää paketti mä heidän pisteeseen Suomessa. Ja väittävät niihin se huulaa, että kaikki verot on hoidettu ja maksettu ja mistäs me tahaa. Ei nää ainakaan mihinkään tullut jää. Eikö se pussi tästähän mikä on? En tiedä nyt. Mikä tää on niin tää homman nimi sitten? Lähettäjä Jukan mitä tässä lukko? Hulmant Service for Temu. Ja onko tää Manttaalitie 7 A-rappu Vantaa lähettäjän kohdalla? Niin. Enpä tiedä mikä on tässä homman nimi. Mutta ei nää nyt Vantaalta tullut, kun se on. En tiedä. En osaa sanoa, mutta perille se tuli kuitenkin ja yllättävän nopeasti se kiinnostaa. Ihan testimielessä teen, kun se nyt pyörii ne mainokset joka paikassa tuolla sosiaalisessa mediassa. Onhan siellä ihan älyttömän halpoja ne hinnat, siis niin kuin melkein ilmaisia. Ei näin äkkiseltä niin huonolta vaikuta tääkään. Jossain tilanteessa voisi kuvata tälläkin, jos esimerkiksi paljon tekköä tässä jotain tässä edessä. Tai sitten muuten vaan. Se ei halua roikottaa tätä kameraa kädessä. Ja sit nää. Missä se nyt on se? Tuolla tasossa. Tää pää. Päähän tulee ihan toimiva kapistus. Se on vaan pitää yrittää muistaa silloin, kun se on päässä se kamera, niin rauhalliset liikkeet, ei semmoisia tämmöisiä päänpyöräytyksiä. Se tietenkin se mennä se kamera samaan vahtiossa. Se ei ole mitään mukavaa kahdelta, vaan kyllä me niin kuin ihan tällä telineellä, mikä nyt on käsissä, tai tämä tikku, selfie-tikku nimeltään. Tällä jatkan kuvailua ja sitten ihan semmoisella kameran jalustalla ulkona sitten enimmäkseen, mutta joissain tilanteissa voi käyttää. Onko se topi halvallista? Semmosta tiistai. Mutta eihän sinne hyvää tiistai jatkoa ja tätä viikkoa, viikon jatkoa, niin kahdataan vaikka, no jossain vaiheessa kahdataan jotta kuvattavaa taas. Mutta eihän sinne niin kahdella. Ei kun morjesta.